Seuraava matsi on itsellä kyllä tosi kovat odotukset. Tomi kertoo, että on miettinyt hulluna kaikkia uusia juttuja. Haluaa vähän niin kuin viedä tämän jujitsua vaan uudelle tasolle. Sanoo, että aiko vetää sitä laserkaardia ja perinpoloa. Ja nyt se perinpolo ei oikeastaan ole enää uusi, mutta laserkaardia ja matriksia. Ja matriksia kun kuulemma vetää ja siellä sitten hakea tuota noin lassoa ja lapella plaata, kniibar, sweepejä ja näitä uusia high-tech liikkeitä. Eli odotettavissa on ainakin hyppykuppia ja raivoisaa rymistelyä. Ja nyt tulee Karoliina ja kohta lähtee. Seuraavaksi tosiaan meillä on illan ensimmäinen ja viimeinen Brassin jujutsin matso seuraavana luvassa. Ja voisin teille myös kertoa lyhyesti tästä Brassin jujutsusta. Eli brasilialainen jujutsu on judosta kehitetty kamppailu- ja itsepuolustuslaji, joka perustuu erilaisiin maassa käytäviin kamppailutekniikoihin. Tavoitteena on saada vastustaja luovuttamaan käsi- ja jalkalukoilla tai kuristuksilla. Lyönnit ja potkut eivät kuulu lajiin. Mut toivotetaan tervetulleeksi siniseen kulmaan Ville Heikkonen! Ikä 33, paino 82,5, vyö musta. Seura Sport Academy number 1 Espoo. Vastustajakseen Ville saa punaiseen kulmaan Tomi Kaarela. Tomi on tänään 42 vuotta, paino 92, vyö musta ja seura Oulun kamppailuklubi. No niin, ottelet on kehässä. Mäkelä istuu vieressä tämmönen hikinen mies Tuomas Simola ja sit siellä on kehässä pari karskinnäköistä sälliä. Kaikilla on vaatteet tällä kertaa päällä. Tuomaksella ei ole vaatteita päällä, että hikisenä istut sinä vieressä. Kyllä. Nyt on itse asiassa semmonen vähän illan moraalinen main eventti, eli kamppailuklubin päällikkö ottelee nyt uransa viimeistä ottelua ja tää on kyllä tosi mielenkiintoista ja samalla hienoa todistaa kyllä, tätä kyllä, matsia. Kyllä. Ja tavallaan se, että nyt näkee sillä, että niin kuin, ei ole nuorukaisia kumpikaan näistä, että kyllä tekijämiehiä. Tässä on aika monta sataa matsia kamppailukokemusta tässä parissa joo, takana. Oi, nyt tuli kaardin veto. Tuli vähän pieni lapsus siinä, Ville pääsi tuohon sideen. Elähän sano. Tomi pääsi toisaalta palauttaa Halfiin, joka on hänen ykköspositioita. Sieltä menee Ville lähtee kaivelemaan suoraan. Me lähtee kakemaan suoraan poloon. Villellä on hyvä tuo suora polvilukko, mutta Tomi on väkevä kaveri se kyllä. Se on diesel ja siellä Tomi lähtee kaivaan niin selkäpuolelle. Mä itse tiedän kokemuksesta, että puristustahan löytyy. Herran jestas. Nyt näyttää hyvältä tässä. Vanha mies vertyy nyt urasan niinku. Älä sano tuolla, se kuulee mitä me puhutaan. Mä tarkoitin silleen kohteliaasti. Niin kyllä. Silverback. Mut voin sanoa sen, että se on kyllä tuota
Tomilla ne otteet, niin ne on kyllä riuskat. Se kolme sormia tuntuu niin siinä, että niin pitäisi normi-ihmistä kolme kättä pitäisi. Kyllä. Siinä oli kyllä tosi komea perhosviippi Tomilta. Ja kyllä. Nyt ollaan tuossa front headlock-tilanteessa. Kyllä. Ville taistelee tuo käsiä vastaan. Ja tässä nyt sitten erilaisia lopetuksia olisi varmaan tarjolla mahdollisesti. Joo, mutta Ville kuuli nuo ja sanoi, että ei se ole kyllä mitään joo, tarjolla. Vähän giljotiinin paikka. Nyt kyllä. Ollaan sitten Ville ravuuriosa-alueella tuossa häkkipainissa. Vapaa-ottelusta jo paljon kokemusta, niin onnistuu noikin hommat. Ollut vauhdikas matsi kyllä. On, siis yllättävän. Molemmat kaverit on ollut päällä ja alla ja kyllä, vähän kyllä. Joka puolella. On ollut, siis ollut pystyä, ollut sviippäjä, ollut niin sanotusti vaarallisia liikkeitä, liikkeen kauneutta. Ja nyt toimisi kyllä Tomille vähän kotiyleisen kannustusta tähän. Ei, mutta se on yleensä ollut näissä kisoissa semmoinen, että ne on ne ensimmäiset ottelut, niin kaikki istuu turpa kiinni tuolla, mutta siinä vaiheessa, kun rupeaa tuo möykkäyljy virtaamaan, niin kohta tulee myös tämä huutelua ja kannustus. Se on ihan totta. Joka kerta sama juttu. Nyt lähtee ja katsotaanko tähän onko täällä toeholdia. Ei ole, Tomi siellä rupeaa. Tää sitten vähän kyllä. Mitä veikkaat, onko mahdollista, että täällä tulisi niin, että laserkaardeja ja perinpoloja, että nähdäänkö sitä tässä ottelussa? Mä luulen, että tämä ottelu on vähän enemmän semmoista old school jujutsua, josta kyllä allekirjoittanut tykkää vähän enemmän, että kyllä. Tässä vähän jää perinpolot pyörimättä. Kyllä. Siellä on Tuomas Ylinampa, istuskelee Tomin kulmassa ja intensiivinen katse, miettii siellä todennäköisyyksiä ja mahdollisuuksia ja kyllä. Prosentteja, että mitä tässä niin tapahtuu seuraavaksi. Paljonko meillä on aikaa jäljellä vielä? No sieltä tuli vastaus suoraan niin kuin apteekin hyllältä 3 minuuttia. 3 minuuttia, no niin, puoliväli. Kyllä. Täältä Ville lähtee hakemaan tuosta vähän ohitusta, mutta ettei vaan mitään dogbaria sieltä tulisi. Tomi hakee yhden jalan X:ää, Ville purkaa ja koko ajan lähtee Tomilla aina, kun se saa sen yhden butterfly-huukin paikalle, niin saman tien lähtee semmoinen aivan jäätävä nosto. Ja siinä jos käy joku lapsus, niin siinä käy sillä tavalla niin siinä ottelun alussa, että siellä vaan pyörähetään. Kyllä. Ollaan tuossa half guard positiossa. Tämä on molemmille itse asiassa semmoinen tuttu positio. Kyllä, kyllä. Tomilla on varmaan tuhansia tunteja takana tuossa half guardissa alla ja Ville on tässä kova grindaa tuossa päällä. Lähdetäänkö kaivelemaan sieltä vähän kaulustuksesta kiinni? Toivoisi vähän semmoista loppukirjaa nyt pari minuuttia jäljellä, niin kierroksia koneeseen puoli ja toisin. Ja kato, sieltä tulee taas, tuleeko huukkia sinne. Tomi hakee siellä vähän niin kuin lantiota alle ja lähteekö taas pikkusen nostamaan. Hiha on kiinni, vyö on kiinni ja ei nyt päästi vyö irti. Tomi katsoo, että no mikä homma, että siellä on vyöstä ote, lähteekö sitä niin kuin pyörähettäänkö sieltä. Joo, katsotaan, lähteekö. Kerran lähti perhosviippi jo komeasti tässä matissa, lähteekö uudestaan. Siellä on kova haku päällä. Joo, kyllä siinä kävi lantio kyllä niin kuin ilmassa, mutta sitten etelän mies sanoi, että ei toista kertaa sama. 1,5 minuuttia jäljellä. Kyllä. Nyt alkaa Ville prässää tuonne crossfaceen. Siellä mietitään naapuripöydästä, auttaako tämä, jos me taputetaan. Kyllä se kaikki auttaa. Niin, viimeinen minuutti. Katsotaan, lähteekö kumpi nyt vähän semmoista riskillä hakee lopetuspaikkaa. Esim. Jotain pudotusta jalkalukkoon. Saa nähdä. Tomi sai tehty taas tilaa nyt tuonne ylävartaloon. Joku tämmöinen siellä on varmaan niin teko tulossa, tuleeko siinä, että se Ville antaa pikkusen tilaa tuossa päällä ja heittää itse niin teko selällä ja vähän heilmeriä sieltä niin haetaan. Että no niin, nyt tuli Ville sitten sieltä lahkeista ohjaten ohi sivuhallintaan, mutta Tomilla on kyllä vahva toi halfi, se on se hänen tavaranmerkki tuolla ja sai palautettua ja toisaalta nyt Ville sieltä sitten uudestaan vielä. Vielä ohi polvi pakille siinä ja katsotaan lähteekö nyt vielä, kun on vähän aikaa, joku yritys. Kyllä se vilikas tähän siihen suuntaan. Se vähän katsoo nyt, että ja oliko käänty? Se varmaan 10 sekkaa, nyt olisi vielä ehkä paikka hakea jotain. Vilikas vähän Tuomas sua päin ja sanoo, että elää nyt kaikkia kerro. Että meillä on vanha Lohja Connection, niin se aina löytää toisensa.
Näin joo. Nyt on sitten virallinen aika takana ja nyt lähtee jatkoaika ja tää on aika intensiivinen. Kyllä, kyllä. Tosiaan se golden score, niin nyt tässä käy just tälleen. Ai ai ai. Ja sanoin nyt vähän ikävästi tolleen, mutta on vähän tietysti kun Tomi, niin, Tomi jäähyväismatsi, niin tuota, tietysti vähän oli sympatiat nyt hänen puolella. Mutta mikä oli, sulla oli itsellä joku semmoinen mielipide näistä säännöistä, sen omassa matsissakin tuota tuumasit, niin... No se on vaikea, tosiaan kun tuossa varsinaisella ajalla on se 6 minuuttia, se on vaan lopetuksesta, niin vaikea tietysti saada sitä kaveria väsymään. Otetaan tuomio tähän väliin. Kyllä. Jatkoajalla alas pienillä ottelun voittaa sininen kulma Ville Heikkonen. Tässä keskeyttää tämä mahtava hetki, kuulkaa. Tämä oli Tomi kuulemma viimeinen matsi. Ja Tomilla on tänään syntymäpäivät. Mitä te olette mieltä, jos me kuitenkin laulettais Tomille tässä välillä? NYT nyt, eli paljon onnea! Paljon. Mä kuukausi sitten sain tämän idean, että mä haluan tulla omaan kilpailu-urani laittaa pakettiin ja mä laitoin Villelle viesti, että suostuskohan saattelee mut eläkkeelle ja hän ei kysely yhtään, sanoi, että Tomi se on suuri kunnia. Mä oon 10 kiloa painavampi, Ville ei kysely säännöstä mitään, ei kysynyt otetaanko puvulla vai ilman pukua kaikki passaa. Mies on todellinen niin kuin kamppailija. Mulle syntymäpäivän lahjaksi annetaan Villelle niin isot aplodit, kun olisit antanut mulle, jos mä olisin voittanut. Ville, kuuntele! Mä tarjon kaljan. Aivan huippuhetkiä. Tämän matsin tosiaan voitti Ville Heikkonen ja Sport Academy number 1 Espooli hänen seurassa. Annetaan hänelle vielä raikuvat aplodit myöskin. Tässä väliin pidetään jälleen pieni paussi. Käykää tiskillä hakemassa virvokkeita tässä väliin. Ja seuraavana meillä on tulossa thai-nyrkkeilyä. En tiedä kuulinko ihan oikein, sanoiko Tomi, että hän tarjoaa illat. Jos näin on, niin voin sanoa, että kyllä on elämäni parhaat jonkun muun syntymäpäivät. Mutta tosiaan pieni tauko, Tomi pääsi siinä sitten eläkkeelle. Saa nähdä kauanko Tomi malttaa pysyä eläkkeellä. Et niinkö, onko tämä nyt 6 kuukauden eläke vai 3 kuukauden eläke vai kuinka pitkään, että kuinka pitkään tämä Tomi eläke kestää. Mut tosiaan. Niin kuin dramaattisesti ilmoitettiin tuosta, illan ensimmäinen ja viimeinen Brasilian jiu-jitsu-ottelu, jonka jälkeen siirrytään sitten seuraavaksi thai-nyrkkeilyn pariin, missä Pirkka Ruotsalainen Cobra Kai Kemi vastaan Konstantin Rodionov Krupp ja Muitai Kokkola. Mut minä menen tässä vaiheessa itsekin käymään hakemassa vähän kostuketta tuohon kielen kannolle, kun kyllähän tässä ihminen väsyy.